Hyvää huomenta. Maanantai aamu. Ja mä lähden viemään noi lapsukaiset vähän pojat menee tonne esikoisen kämpille, kun sinne tulee nyt serkku. Ja toi vanhin tyttö menee kaverissa luppariksi yksi. Ja sit meillä on yhden lapsen verikoekin tässä niin aamulla, niin kello on ihan kohta 9. Tervetuloa katsoa uutta videoa. Pistä kanava tilaukseen, niin pysyt mukana. Ja joo, ei kun mennään. No minuuttia aikataululla, koska transporterissa ei jostain syystä ruvennutkaan toi puhallin toimimaan, niin me mentiin vaihtaa vielä autoa. Ja sitten kaikki tavarat ja kaikki semmoset oli tuolla, niin justiinsa kerättiin tuonne verikokeeseen oikeaan aikaan. Voi hyvää ne aika. On kyllä semmosia välillä nää autojen kanssa. Mä en tiedä, onko siitä joku puhaltimen sulake mennyt vai mikä juttu. Eikä sitä kylmällä autolla voi lähteä isolla porukalla. Se rupesi menee saman tien huuruun, niin piti pyöräyttää auto ympäri ja vaihtaa isän auto. Sitten mennään käymään. Mä puotin noin pojat tuonne esikoisen kämpälle ja mennään käymään tuossa kaupassa. Täällä oli juustoköntit Oltermannin kilon paketit 499. Hamstraamaa vähän juustoa. Käytiin S-Marketissa vielä ja nyt me lähdetään ajelleen kotiin. Syön siellä ja sitten varmaan lähdetään puusavottaa. S-Marketista ostin 3 kanervahommelia, mitä se nyt tuli, 7,5 €. Mulla ei vaan on multaa vielä laittaa niitä, mutta pitää ostaa huomenna. K-Supermarketista ostin tämän pussin esimerkiksi, koska en ottanut sitä. Näitä kivennäisvesiä, 2 metsämansikan makuista ja 1 sitruun. Tämä oli tarjouksessa 2,60 jotain, niin ostin sen. 8 kappaletta burgereita. Mä laitan ne kohta tuosta. Sitten otin 2 näitä Oltermannia, koska ne oli 499 kappale. Noin. Sitten näitä omenoita 2,99. Kakaon vanukkaita ostin. 4, koska meillä on 4 lasta kotona. Ootapas kiitukka, niin minä otan. Noin. Sitten on lisää näitä burgereita ja sitten ostin lohen. Tämä oli kaikki meidän tuollainen, eli vajaa kilon köntti. Mä pistän sen tuonne pakkaseen. Tässä on 5, eli 8 hampurilaista. Tää on se setti, missä on 4,3 €. Niin, sellaiset ostokset K-Supermarketista. S-Marketista pepsimaksia, 2 pakettia noita pizzapohjia, mansikkajukurttia, kananmunia, 2 pussia juustoraastetta, 2 maitoa, nuudeleita, pepperonia, 2 pakettia hiilosmakkaraa, proteiinirahkoja, maitorahkaa, panukkaat, kauratyynyä, paahtoleipää 2, banaania, juustonaksuja, tonnikalaa, hiutaleita, jauhelihaa, kinkkusuikaleita ja sitten tämmönen ponnehommi. Niin sellaiset ostokset. Eli meillä on tänään ruokana pizzaa. Ja sitten
Huomenna on Italian pataa ja keskiviikolla ei keksitty ruokaa, eli me varmaan tehdään keskiviikkona sitten ehkä tää lohi. En tiedä. Mut juu, semmoset ostokset nyt plus ne kanervat. Hän laittaa tuolla nuudeleita. Mun mielestä oli tosi nätti tää kestokassi, niin mä otin sieltä tuolta K-Marketista, kun meillä on siis puoli muovipussillista muovipusseja täällä, niin me ei tarvita muovipusseja. Niin ostin sitten tommosen kestokassin. Mies on sillä aikaa levitellyt tänne pyykkiä. Meillä on hirveä pyykki, se on menossa täällä, kun täällä on täällä on päivän kolmas koneellinen pyykki tuossa. Mies on laittanut tämän jollekin intensiive pesuhommelille, mutta ei nyt tartuta siihen. Ja täällä on yksi kuivamassa ja sitten tuolla tosiaan tuolla on tuo yksi satsi kuivamassa. Ja makkarissa on sitten eilisen ja tämän aamun tuotokset siinä oottelemassa, että joku innokas ne siitä viikkaa. Ja kun nyt aloimme näyttämään tätä realismi-arkea täällä lapsiperheessä, niin tässä on sitten 7-vuotiaan, 3-vuotiaan ja 2-vuotiaan joku leikki menossa. Puhelinkin on hieno. Oikein nykyajan puhelin. Mies laittaa tuommoiset vähän korokkeet tuohon meidän tuohon, mikä tuntuu, on peräkärriin, että sinne mahtuisi paremmin niitä puita sitten. Pikkuukko kerää noita iskän kanssa, vei puita tuosta, kun lautoja sahas, ne oli niin reipas. Hyvin liikkuu puu, kun on topakoita tekijöitä siinä. Noi 3 vanhinta lastahan nyt tästä hauskuudesta joutuvat jäämään paitsi. Se olikin varmaan heille ihan hirveä pettymys. Ensimmäinen satsi on siinä. Neljä kärrillistä ollaan nyt ajettu tuonne pihaan. Ja mä tulin nyt tässä välissä, kello on vähän yli 3, niin mä rupesin tekemään ruokaa. Ja pistin pyykkikonehommia tuossa, niin mä tuun nyt pitämään tämmösen sisäpätkän ja jatketaan sitten ruoan jälkeen. Tai siis nuo vissiinkin jatkavat ajamishommaa, mutta minä tuun tekemään ruokaa. Ja Tiitis on sisällä kans, koska häntä ei enää kiinnostanut. Pahoittelen kuvan laatua nyt. Täällä on tosi hämärä jo. Mutta jospa tästä nyt jotain selkeä saisi vielä tästä kuvasta. Lähin koirat käyttämään. Saatiin justiinsa puut pinottua tuonne. Kello on 20.07 illalla ja me aloitettiin, ottakaapa nyt, 13, ei ennen, 12 jälkeen, koska toista sitä kuormaa lähdettiin tekemään vähän yli 1. Eli 12 jälkeen aloitettiin ja syötiin tuossa tosiaan pizzaa välissä ja se kuusi kuormaa kuormallista ja nyt ne on pinottu tuonne ja mä näytän kohta. Siellä oli semmosia jonkun verran niitä semmosia niin sanottuja välipuita, niin mies vielä ne, kun ne oli pitempiä, ne oli ehkä
olisiko ollut joku 80 senttisiä, en ole liian pitkiä meidän uuniin, niin ne puut sitten vielä moottorisahalla pistää tuolla palasiksi ja sauna laitetaan lämpeämään ja kylläpä tämän päivän operaation jälkeen jo vähän saunaa tekee mielikin. Huhhuh. Mut nytpähän on tehty. Ei se. Nyt on tuo osuus tehty ja vielä on yksi toinen. Imputtiko mä vettä? Niin vielä olisi yksi toinen paikka, mistä tässä on kulkenut näköjään joku, kun on enää maassa ja ihan. Ja niissä koirat. Kyllä näiden kanssa on täällä maala-assuissa aina vähän tämmöistä, kun on vissiin. On vissiin mennyt jänöjussi tästä nyt, kun pitää vähän vöyhöttää. Niin, mitähän minä olin tässä sanomassa, kun mä rupean vouhottaa nämä koirat. Niin, siis toinen paikka olisi vielä, mistä yksi toinenkin liiteri, mikä saadaan, tai semmoinen puuvaja, mikä saataisiin ostaa. Ne puut sieltä vajasta, mutta katsotaan nyt, että milloin menee se jouvettaisiin tyhjentään, koska tuo määrä ei tule riittämään koko talveksi, niin meidän pitää se toinenkin satsi ostaa. Sitten olisi niiden rankojen tekemistä sieltä metäästä vielä tässä tälle viikkoon ajatuksissa. Ne toki kuivaa ensi kesään asti. Ne tehdään sitten vasta ensi vuonna ja ne on sitten varmaankin ensi niin kuin vuoden päästä talveksi. Joo, mutta minä kuvaan, kunhan minä menen kotiin, niin sen miltä siellä liiterissä nyt näyttää. Ja. Pistetään se sauna lämpeämään ja loppuilta vaan ollaan. On kai tänään taas tullut tehtyä. Mut ihan hyvä mieli, kun saatiin noi puut nyt ainakin tuo satsi omaan pihaan ja liiteriin. On edes tuo turvana siellä ja lisää hankittaan. Mutta kiitos, kun katsoit tämän maanantain syyslomaa, maanantain videon ja palaillaan taas seuraavalla videolla. Minä tässä vaiheessa sanon, että kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavalla videolla. Mutta vielä muutaman pätkän tähän perään sitten kuvaan. Kiitos ja moi! Siinä on 3 rivi, täyttä riviä ja sitten on puolikas. Ihan ei saatu liitriä täyttä. Hei, vielä tähän loppuun pitikin teille vinkata, kun unohin päivällä kertoo, mitä kirjaa luen tällä hetkellä. Tai no, en lue, vaan kuuntelen. Mä oon kuunnellut tätä Maija Kajannon Sahramisyksyä nyt 80%, eli ihan loppupuolella olen. Ja tää on Kahvila Koivusarjan 3. osa, tosi hyvä. Mulla on kiire kuunnella vielä tässä välissä tai lukea jomminkummin, niin Sitruuna kevät, koska tämän sarjan 5. ja mun muistini mukaan viimeinen osa, Kardemumma joulu, julkaistaan, vai onkohan se nyt julkaistaan vissiinkin nyt ihan lähipäivinä, ennen joulua kuitenkin, niin mä haluan lukea sen sitten, kun se tulee.
niin mun pitää vielä se sitruunakevät sieltä niin kuin nykästä pois alta. Niin lämmin suositus sille tälle kahvilakoivusarjalle, jos et ole lukenut. Ja nyt näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos kun katsoit. Moikka!